Mä vein lapseni vauvoina rokotetutkimukseen, koska aiemmin tutkimuksiin osallistuneiden ansiosta myös mun lapset ovat alusta asti saaneet neuvolarokotteista suojaa vakavia sairauksia vastaan. Omien lasten terveys on mulle äitinä kaikkein tärkeintä. Mä oon ihan älyttömän kiitollinen siitä, että mun lapsilla on mahdollisuus saada suojaa rokoteohjelman rokotteista, jotka on tutkimalla todettu turvallisiksi ja tehokkaiksi. Kun meille tuli vauvavuosina kotiin kutsu osallistua rokotetutkimukseen, oli molemmilla kerralla selvää, että me lähdetään mukaan. Nykyään mä saan tehdä töitä muiden saman valinnan tehneiden kanssa. Yhdessä meidän tutkimuksiin osallistuvien vapaaehtoisten kanssa mä työskentelen uusien, yhä tehokkaampien ja turvallisempien rokotteiden kehittämiseksi. Kaikista lääketieteen saavutuksista rokotukset ovat pelastaneet enemmän ihmishenkiä kuin mikään muu. Se on laadukkaan rokotetutkimuksen ja siihen osallistuneiden vapaaehtoisten ansiota.